puhetta. Niin, minä tuossa hetkinen, että muistan mikä tämä oli, kun tässä on niitä nimiä tullut. Urho Muromahan se oli. No. Urho Muroman kirjo, ja kun sitä pieniä viikkoja luvi sieltä, niin tuota, sieltä jälleen jäi muutamia lauseita elävästi mieleen. Kun se oli kirjoittanut tänne yhteen viikkoon, että Jumala ei ole ainoastaan pyhyys ja vanhurskaus, hän on myöskin armo ja rakkaus. Amen. Ja yhtä voimakkaalla tavalla kuin pyhyys ja vanhurskaus ilmenee Jeesuksen persoonassa, ilmenee siinä myös armo ja rakkaus. Aika mukavia sanoja loppuun. Armo on Jumalan vapaa armahdus ja rakkaus, jolla hän kiiruhtaa langennutta ihmislasta vastaan. Tähän tuli jo tässä esille Väinö Oh tuossa opetusraamattotunnissa, Tuhla ja poika on hyvä esimerkki tästä, että miten isää vastaan, tai isä heti poikkaa vastaan. Jumalan armo on siinä ihmeellinen, että se kohtaa kaikkein parasta ihmistä aivan samalla tavalla kuin kaikkein jumalattominta. Eli me voidaan todella olla siitä onnellisia jokainen, että me ei kukaan olla niin huonoja, että meitä ei kohtaisi armo. Ja täytyy sanoa, että Urho Muroma on kyllä myös minun mielestä hyvin kirjoittanut näitä kirjoja loppuun lopuksi. Tuohon vielä lisukkeena tuossa kun on, että armo on ihminen, että kohtaa kaikkein parasta ihmistä on samalla tavalla kuin kaikkein jumalattomita. Niin Jumalan silmissä ei näiden välillä, kun on kysymys pelastumisen, pelastuminen ei ole mitään eroa. Kaikki tyyni ovat poikenneet pois, kaikki ovat jumalattomiksi tulleet. Kaikki tarvitsevat yhtä lailla kolkataan täydellistä sovitusta ja Kristuksen veren armoa ja voimaa. Tämä on aivan kun aapista, kun ajatellaan näin, että pitää oppia ihmisen lukemaan, niin näitä ensimmäisiä joita. Kolkataan veri jälleen kerran. Ja se, että jokainen kun me mennään kotiin tästä lähettään kohta illan pimentyä, se me pannaan päätyynnyyn. Niin mietitään tänä iltana taas sitä Kolkatan tapahtumaa ja sitä Jeesuksen työntä siellä, kun iltarukkosta luvetaan. Se on aivan valtava arvo meille kaikille, mitä siellä on tapahtunut. Ja kun tämä sitten otetaan vielä tästä erikoisen ihanasti tämä kaste. Tänne pantutta kaste on täydellinen Jumalan armotyö. Näinhän se on. Ja kun tämä kasteen armo omistetaan elävällä uskolla, tulee Jeesus Kristus syntisen vanhurskaudeksi, pyhitykseksi ja lunastukseksi. Et just voimallista tekstiä ja niin yksinkertaista, niin kuin tässä välillä tuli, Olavi sanoi hyvin, että Jeesus Jumala, niin se on hyvin yksinkertainen tyyppi niin kuin sillä tavalla. Hyvä. Mutta kuitenkin voi olla, jos jollekin on tavalla, kun sanotaan, että ei rajoja, niin jotkut ottaa hyvin sen ja jotkut taas toisella tavalla, mutta ei nyt siitä. Näin kohtaavat, kun tässä oli tämä otsikko, oli armo ja totuus. Näin kohtaavat siis armo ja totuus Jeesuksessa Kristuksessa syntisen ihmisen. Totuus, se paljastaa, mitä ihminen on itsessään ja mikä kohtalo odottaa häntä, jos hän synteihinsä jää. Mut armo osoittaa, mitä Jumala on ja mitä hän on tehnyt ja tekee suurimmankin syntisen pelastamiseksi. Niin, kyllä näin se on. Ilman totuutta palvelisi armo synti. Niin. Armo nostaa aina ylös, antaen uutta voimaa ja uskallusta jokaiselle, joka turvautuu Kristukseen. Sen tähden meidän on aina ja alituisesti rehellisesti asetuttava Herran eteen ja annettava hänen totuutensa paljastaa meille synnin sairautemme, olentomme, syvyyksiä myöten. Mutta samalla annettava armon lääkitsevän voiman parantaa meidät yhtä syvälti kuin synti on meidän turvin. Tästä voi ajatella sillä tavalla näistä sanoista, että kun täältä lähdetään,
niin mikä meille on se velanotto, kun jää armon varaan kellumaan? Tälleen sanoi Martti Malinen kerran tuolla Ylämyydyn selille, ja se kaikki on mulle täällä päässä vielä, kyllä niin hyvin sanot, että armon varaan kellumaan. Aamen, kiitos Herra. Maanantaina on taas piiri siellä. Joo, vain jos teillä on siellä. Ja Marttihan se tullut on vissiin sinne. Mutta sen verran tässä varmasti Väinö vielä sanoo, mutta kahden viikon päästä on seuraava tuo tilaisuus siinä Siilinjärvelle. Ei kun tulla Tuusniemelle. Osuuspankin kerrohuone. Kyllä. Ja kello 13 on sama aika ja kaikki, jotka vain kynnelle kykenevät, niin on tervetulleita myös sinne. Ja minä omasta puolestani kyllä kiitän. Minä olen kiittänyt tässä tämän päivän aikana Jeesusta jo monta kertaa siitä, että hän on lähettänyt tänä päivänä tänne näin paljon ihmisiä sanan kuulolle, joka on ollut jo tässä kahden viikon ajan rukousaiheena, että tulisi ihmisiä, kun joskus on ollut niin, että ei ole ollut kuin kourallinen, niin nyt oli ilolla todettava, että en osannut laskea kuin 30 yli aina. Mie tuolle johtajalle sanoin, että rupeaa ihan laajentamaan. No niin, että se on mukava. Ja tosiaan, niin noista rajoista, kun on aina, että ilman rajoja, niin harmittaa siinä suhteessa, että kun oli noista sitteistä ja mitenkä se tämä Kaama sanoo, sen saatamiset sitteet ja muut, että on, niin se, että varmasti paljon olisi ihmisiä, jotka haluaisi tulla tänne, mutta se kynnys on just siinä, että kun se on tämmöinen joku huoltamon nesteen kabinetti, että ei seurakunnat anna välttämättä niitä tiloja ja ei ne tarvitse antaa. Meillä on tuolla palvelutalolla Outokummussa oltu, on hyvä olla, ollaan oltu Ylämylyn sellillä, ollaan Riistavella vapaaseurakunnan, kun se oli se kotikirkko, siellä on oltuna. Nyt Uusniemi on uusi paikka, osuuspankki. Oltu Polovijärvellä. Anja on kotonaan pitänä myös, niin kuin sillä tavalla. Niin, että ja sitten kun on näitä tiloja, niin kyllä minä sanon, niin kuin Olavi sanoi, että hän on käynyt monessa paikassa, monessa niin sanottu seurakunnassa ja tilaisuuksissa kuuntelemassa ja kahtumassa ja olemassa. Kyllä niitä uskovaisia on varmasti sillä suojassakin. Ja on, niin uskon. Kyllä näyttää. Niin. Ja se just, että se kynnys, että sieltäkin voisi tulla tänne ja tieltäkin käydä siellä vaikka yhteisen tapahtuman pisteen juuvassa, jossa pystyy sillä tavalla. Koska sehän on vain voimavara, että meitä on enempi ja enempi. Jos me lähdetään pienellä porukalla evankeliumia eteen viemään, se ei välttä, mutta kun meillä on enempi porukka, niin se on voimaa ja sieltä kautta varmasti saadaan sanaa levitettyä enemmän. Koska sehän se meidän tärkeä työ on. Kyllä. Joensuun Reuma-yhdistykselle toivovat siellä vanhukset. No niin. Taas kokousta. Mulla on vielä sekin, että kun me on maailman evankelista, niin maailmassa ei ole semmoista paikkaa, mihinkä ei olisi ovi auki. Koska Kristuksen veren kautta on pääsy kaikkein pyhimpään, eikä muutkaan paikat voi olla silloin kiinni. Kyllä, amen. Ja sitten toinen juttu, kun ajatellaan, että jos näitä erimielisyyksiä on, kun meillä on kuitenkin Raamattu, jota kaikki me luvetaan ja ollaan ja opittaa, niin miksi ei voi tulla tälleen tänne tiloihin ja polttopistetilaisuun tilaan tuossa tunnilla muida näitä asioita ja miettiä ja ottaa esiin, että mikä se on, että niitä raja-ajoja syntyy. Anteeksi, me keskitän. Niin just tuon niin Polvijärvellä, tämä on niin se riista, että niin miettien rukouspiiriä, niin se on niin myrskyllyvää nyrkillä ottaa, jotta et tule. Joo. Se on sama niin just tämä asia, että ei Polvijärvelle ei saa tulla. Joo, se on ikävä, että tämmöistä tullaan nykypäivänä, mutta ei ole taisteltava ja sillä justiin niin että ei kun uusia paikkoja, vaan se on mielessä johon, että mihinkä voisi tilaisuuden piste, niin eikö varmasti. Eikö se peli no se oli yksi, mutta siinä on tietysti se kahvitus aina, että on ongelma. Mutta ei sillä paikalla väliä, kyllä myö, vaikka nyt ei kestiä pidetty, jos se siitä kiinni on, mutta se vain tiloja on. Ja, vai onko Väinöllä mitään? Ei, tämä on
tämä Markku toi sinne hyvin tärkeä asia tässä, että muistatte rukouksessa tätä, siis jos on työtä ja tuota, sitten on tämä paikkakysymys kansanrukouksen alla, että me hyvin mielellämme tulemme uusiin paikkoihin, että on tosiaan tuossa sinne osuuspaikki on seuraavana 5. päivä, sitä seuraava on tuota kotikirkko Riistavedellä, että tuota pitkänä perjantaina, että tosiaan, jos tuolle kirkolle saataisiin jalaa jonkun oven väliin, niin hyvä oli, mutta minä olen sinne tarjonnut yhteistyötä näille yhteisöille, mutta he eivät ole vastanneet minun pyyntöni siis millään tavalla, että jos kirkolla on avautus, tokihan me yksityisen kotiin, niin kahden kilon on, tulemme, mutta tuota, mieluummin vähän sitten semmoinen isompi tila sitten, että tämäkään porukka ei ihan pieni. Että miettikää ja rukoilkaa, että jos löytyisi juuasta paikka sitten tuota, uusi paikka kokoontumisella. Ja olemme kovin iloisia, että Markku Tiilikainen ja Riikka olette päässeet tänne mukaan, että tänne tullaan jatkossakin. Näin voi ruveta toisiin. Anteeksi, Markku. Näin olikin.